Kyllähän tämä puun hankinta ja puun kuljetus on vähän veren perimänä, että alta kouluikäisenä olin isän mukana uittotyömailla ja metsätyömailla. Ja sitten myöhemmin, kun lähdin opiskelemaan, niin useana kesänä olin harjoittelijana eri yhtiöissä ja uittoyhdistyksellä uittoon ja puutavaran kuljetukseen liittyen. Kyllähän siihen liittyy paljon semmoisia jopa vaarallisiakin tilanteita. Nuoruuteni vietin Kittilässä ja siellä vielä oli siihen aikaan irtouittoa ja irtouittolansseja, minne oli meneminen kielletty hyvin ankarasti. Mutta totta kai sinnehän sitä piti nimenomaan päässä, kun oli kiellettyä. Ja siellä sitten oli läheltä piti tilanteita hyvä, ettei hukuttu sitten puitten mukana. Mutta ei kuitenkaan, tänne saakkaan selvittää. Tähän nykyiseen työhön UPM Metsän logistiikkapäälliköksi päätyneenä taustalla on 25 vuoden uraa metsäalalla, joka kattaa autokuljetuksia, rautatiekuljetuksia ja sitten myös näitä vesitiekuljetuksia ja uittoa. Aikaisemmin kun oli irtouittoa varsinkin pohjoisessa aina 90-luvun alkuun saakka, niin kyllähän se oli sitä oikeaa tukkilaishommaa ja sehän sitten vaati aika laillakin akrobaatin kykyjä pysyä siellä tukkien päällä ja laskea koskessa. Uutisissa oli muutama aika sitten, että Evijärvellä nuoret ovat alkaneet harjoittamaan tukkilaisperinteitä. Totta kai tämä on hyvin ilahduttavaa kuulla sekä suomalaisen tämmöisen kulttuuriperinteen näkökulmasta, mutta myös sitten tämän uittoperinteen näkökulmasta. Ja sen takia on hyvä, että rohkaistaan nuoria tämmöisen tänä päivänä hieman eksoottisiinkin ammatteihin.